Tässä on Viki. Tässä on Köpi. Ne paskavitsiäijät. He naurattavat ihmisiä työkseen. Satoja radiolähetyksiä, 2 maratonlähetystä, TV-ohjelmia, ääninäyttelemistä ja lukuisia sketsivideoita. Miten he päätyivät tänne? Kysyn siis ihan oikeasti tässä, että miksi helvetissä he kävelee pellolla? Ja miksi tämä video muistuttaa Dave Chappellen keikkatraileria, missä minun tilalla puhuu Morgan Freeman? No mistä minä tiedän, mä oon vaan Antti Holma. Maailmassa on liikaa ikäviä uutisia, pahuutta ja kokkiohjelmia. Nämä miehet ovat valmiita taistelemaan naurun ja ilon puolesta, tekemään hyvää, tekemään hyvän tekeväisyyttä. Lopettakaa tuo naurettava fiilistely ja menkää tekemään 41 tuntia radiota. PS, tää teidän lokaatio on ihan perseestä. No, keksi itse joku parempi. Onko se auto? Joo, se on ihan massipelon vieressä. Joo, alkaa sataa.